Lisäksi, tai sen sijaan, internetissä voi nykyisin seurata suomalaisbändienkin rock-konsertteja. Tässä viimeksi tällä viikolla levynsä julkaissut Suk de Luuk-yhtye. Keikka lähetettiin suorana internetissä keskiviikkoiltana Helsingin Kaivohuoneelta. Aikaisemmin netissä ovat keikkailleet meiltä ainakin CMX ja Sitruuna Pippuri. Tulevaisuudessa voi olla mahdollisuus nähdä internetin kautta bändejä esiintymässä livenä. Ja näin kävi myös pari viikkoa sitten, kun helsinkiläisbändin Suk de Luukin levynjulkkarikeikka tuli suoraan internetin kautta ulos. Ja seuraavaksi sitten selvitellään, että miltä tämä keikka oikein netin kautta näytti ja miltä se näytti paikan päällä Helsingin Kaivohuoneella. Vauhdikkaas orkesteri ja vauhdikkaita torviriffejä, eikä me nytkään itsekään niin kamalan rauhallisia tietenkään olla. Mikä on Sterlingcom? Sterlingcom on 15-25 suunnattu nuorisojulkaisu, joka ilmestyy vain verkossa. Meidän idea on ollut oikeastaan siinä, että me haetaan sellaisia esitysilmaisumuotoja, mitä aikaisemmin meidän mielestä ei löydy mistään perinteisestä mediasta eikä välttämättä mistään toisesta verkkopalvelustakaan. Miksi sitten bändejä pitäisi nähdä netin kautta? Mikä se idea siinä oikein on? Me ollaan nyt Helsingissä. Joku Suk de Luukin fani asuu Torniossa. Hän on 16-vuotias. Hän ei välttämättä pääse tänne tulemaan. Ainakin yksi keino päästä sitten katsomaan, miltä bändi oikeasti livenä näyttää verkossa. Teillä tulee nyt nettijulkaisun kautta sitten teidän keikka ulos. Onko se hyvää promoa, parempaa promoa esimerkiksi tämmönen telkkarihaastattelu tai lehtijuttu? No se nyt on tavallaan aika uutta, että siitä ei vielä oikein osaa sanoa, että mitä se on. Mutta se on kiva, että on kavereita esimerkiksi New Yorkissa, jotka katsoo sitä, että täytyy lähettää terveisiä keikan aikana kyllä sinne. Tää on ihan huimaa, just äsken meidän kosketisoittaja Masa sanoi, että sanois sitten Mari Reijolle Amerikkaan terveisiä. Mulla meni vähän aikaa, että miksi mun pitää sanoa, ai niinpä joopa totta, että niinku, et nykyaikana mä voin olla täällä Kaivohuoneella esiintymässä joku toisella puolella maapalloa, niin kuin, että hei, hyvä meininki Kaivohuoneella, että apua. Se on aika pelottavaa toisaalta myöskin. Mä uskon, että kyllä niin kuin levy möisi enemmän, jos niin kuin Reiska mentäisi vitsalla ampumaan jossain tuolla Itä-Helsingissä. Tätä on, mutta älkää tehkö tätä, please, mä tarvin tämän räppärin vielä joitain vuosia. Sitten ehkä, jos levy myynti ei oikein mene, niin kyllä, ainakin Suomessa ne ovat vielä tähän mennessä. Niin. Sanotaan näin, että jos levy ei lähde myyntiin, niin meillä lähtee skandaalikiertue käyntiin ja hotellihuoneet menee paskaksi. Jos sä itse seilailisit netissä, surffailisit, niin jäisit sä pysähtymään katsomaan jotain live-bändiä sieltä? No mä aika usein jään, että itse asiassa mä surffailen aika usein. Ja jos sieltä tulee jotain live-tavaraa, oli sitten bändikeikka tai vaan joku kamera, joka sojottaa johonkin huoneeseen, niin kyllä sitä jonkun aika mielenkiinnon tsiikailee, mitä siellä tapahtuu. Tirkistelijänä on aina mielenkiintoista olla. You are the apple of my eye, yeah, you are forever. You stay.
smiling when I reminisce. Running like a child, giving you a kiss. Laughing so much, I drove study hurt. Taking bubble baths, no one could disturb. You wore my clothes, looking kind of funny. They were too big, but why worry? Me hold it tight to keep you warm. Waiting for the body bus in a hailstorm. Reading your letters when you went away. Always something that highlighted the day. But now I feel blue, I really miss you. Yeah, I really miss you. While we're sitting down, you've got my baby. While we're sitting down, it's yesterday. While we're sitting down, you've got my baby. Now I gotta move on. Girl, won't you please hold on? My love for you is really strong. Girl, won't you please hold on? I listen to my heart and I try to follow. You said you wanna go and I gave you good fights. Can't argue with that, no, not tonight. Just wanna hold you, kiss you everywhere. Let you know that I still care. You are so precious and no one better. I love you so much, why can't we be together? While we're sitting down, you've got my baby. While we're sitting down, and